sitten matkalla tuonne Nairobiin päin, että hieman epävarmassa tunnelmissa ollaan, kun siellä on ilmeisesti ollut vähän levottomuuksia. Saa nähdä, mitä nyt huominen tuo sitten tullessaan. Tämä on vähän tämmöinen odottava tunnelma tässä lentokoneessakin on, kun en tiedä, onko ihmiset kaikonneet minne koneen näkyy. Lähempään hotelliin pitäisi päästä tästä näin ja aamulla sitten lennetään. Se oli niinku tietulli, ettei tarvi näköjään maksaa tällä kertaa. Ja mahdollisesti lähdetään tuossa eläinsafarilla käymään, koska koko päivän aikaa tosiaan muutettavana. Toistiksi mennyt hyvin eikä vielä mitään mahuksia tapahtunut. Ei mulla muuta. No niin, tervetuloa tänne Nairobin puistoon. Täällä on viitti mennä tänne luonnonpuiston puolelle, kun $40 maksanut, niin pysyttiin tämmöseen kävelylenkkiin $10 arvosta. Tässä jotakin eläimiä näkyy. Tällaista välipäivää vietetään samalla. Huomenna lähdetään sitten lentämällä Eldoretin aamukoneella. Jaakon mieliksi piti lähteä vähän eläimiä katsomaan. Sitten erikseen menee tuonne luonnonpuiston puolelle suuntavasti tässäkin vaiheessa. Joo. on me. Oh, okay.
I want you to hold like this. Just hold. Just hold. Yeah, just hold. Come on you. Hold yeah. So that they don't hurt. It's already biting. Oh yeah, yeah. Don't yeah. See, my hand, my feet. Then leave it. Leave it to it. Yeah. Oh, that's one guy over there. Kuvaankin, Miika. Morjesta. Kato vaan. Okay, thank you. Then put it here so that they come on your shoulder. Ouch. You release very fast. They bite. They bite. My finger. That posture. Very nice. Menee apinonniksi. Apinonniksi menee. Täällä on kavereita vähän enempikin. Mikä? Terve, terve. Täällä on tosi toimissa. Kaveri kaivaa banaania mun kädestä, mutta mä en anna sitä sille kuitenkaan ainakaan kovin helpolla. Sen verran ahneita. Jos mä virautan vähäkään, niin sit se rupee heti kyllä kaiverina. Nyt se näkee. This is I want you to bring. Onko sinä silmiä? On. Tää käy ainakin, tää käy. Täällä suihkuu kyllä tän jälkeen. That's very good. I hope he's not fishing on me. Not. Is it the same monkey I gave the first one? Okay. Immediately release it, you know, mm-hmm. No other friends. I'm getting quite dirty now. My white shirt. It was clean, but it's not clean anymore. But you have other clothes in the water. Yeah, I have. Mä korjasta vaan, että pontti sali tuolla tänne. Tänne asti on päästy ulkona, jos aletaan juosta, niin kyllä Afrikkaan asti mä tulen treenaamaan. Ei näyttää hattukaan laitteet, että on ihan ne ihmisen päällä. Ja täällä isketään sitten seuraavan kuukauden. No ei vaan, ensimmäinen ja viimeinen kello luultavasti, että Suomen lennetään ja ympäristön puolelle. Ja siinä sitten ruvetaan latomaan kilometriä ihan normaalit asti. Ai miten Jaakko? Kyllä. Tää kuntokirja tehdään ja mennään saunomaan sen jälkeen. Ja jos rentouttavaa. Kallis on hotelli ja kyllä tähän hintaan pitäisi kuuluakin jo näitä palveluita. Tänään on tänään toinen vai kolmas päivä, kun ollaan Keniassa ja yllättäen tässä lentokentällä. Että miksi tämä Jaakko johtuu tällä kertaa? Kyllä se taitaa johtua näistä etusivun uutisista. Että ei oikein hyvältä näytä. Siellä talot palaa ja ihmisiä kuolee. Ja Suomen suurlähetystö kehottaa, en tiedä vielä kehottanut suomalaisia poistumaan maasta, mutta niitä on evakuoitu moneen kertaan ja monesta kaupungista. Ja kauppoja poltetaan ja ihmisiä tapetaan ja ihmisiä evakossa ja osa asuu poliisiasemilla ja mikä missäkin, että sitä aika levotonta tilanne tällä hetkellä on, niin kehotuksista sitten päätettiin lähteä vähän turvallisempaan paikkaan, eli Etelä-Afrikkaan, ja tässä sitä lentoa sitten odotellaan. Että näinpä se käy saanut käymään tällä kertaa, että kokeilla sitten ensi vuonna taas parempaa tuuria, jos vaikka Eldoretin asti pääsisi paikkaan, niin ei maahan mitään.